Ortodoksessa perinteessä virpominen kuuluu palmusunnuntain viettoon. Tiedämme myös kirkon historiasta, että tuli tavaksi muistaa tätä tapahtumaa siitä, että kirkkokansa otti palmusunnuntain jumalanpalvelukseen palmun oksia ja tällä tavalla muistelivat ensimmäistä palmusunnuntaita. Tavaksi on tullut, että näitä pajun oksia koristellaan hyvissä ajoin ennen palmusunnuntaita. Nyt kun palmusunnuntai lähestyy, on aika tehdä virpomavitsoja. Virpomavitsoihin tarvitset aineita, kreppipaperia eri värisiä. Ja sitten sitomalankaa, ohutta rautalankaa. Ja sitten sakset ja leikkuri sekä grillitikkuja ruusien reunoihin pyöristettäväksi. Sitten mä rupeinkin tekemään. Mä leikkaan ensin reppipaperista terälehdeksi sopivia lehtileikkeitä. Terät pyöristetään. Mä leikkaan tästä useampi kerralla tulee. Ja näitä laitetaan 6-7 kappaletta yhteen kukkaseen. Mitä enemmän näitä laittaa, sitä näyttävämpi kukkanen tulee. Mä laitan nyt tähän 6 terälehtiä. Sitten siihen tarvitaan keltaista reppipaperia. Ja se leikataan myös tämmöiseksi ohuksi suikaleiksi. Ja tässä on huomioitava, että reppipaperi on näin pystysuunnassa. Sillä lailla se parhaiten venyy. Ja kun tehdään näitä heteitä keltaisesta, minä käännän tämän pään kaksinkerroin, sitten käännän näin ja sitten pyöritään tiukasti näin. Että siinä tulee niin kuin pää vähän paksumpi. Ja mä laitan yleensä 2 hedettä yhtä kukkaa varten. Ja sitten vihreästä reppipaperista leikataan samoin näin pitkittäin lehtiä. Mä olen tänne leikannut tämmöisiä lehdenmallia. Ja mä laitan 2 näitä yhtä kukkasta kohden. Sitten mä rupean rillitikulla pyöristämään näitä terälehtiä. Mä peukalolla pikkasen venytän tästä keskeltä ja sitten pyöristän näin. Reppipaperi onkin hyvä, kun se venyy näin sopivasti. Ja tämä tekeminen ei ihan pienille lapsille sovi, koska tässä on kyseessä rautalanka ja leikkurit ja sakset, niin ne voi aiheuttaa ihan tapaturmia, että aikuisten opastuksella voivat lapsetkin olla mukana. Ja nyt mä alan tämän kukan kokoamisen tässä. Panen hedelehdet tähän keskelle ja sitten pyöritän tähän terälehdet tämän ympärille hyvin kevyesti ja ilmavasti, että ne jää tähän pehmosesti. Ja tästä se alkaa ruusu muodostua. Sitten mä laitan 2 lehteä tänne. Ja sitten minä olen valmiiksi leikannut tästä ohuista rautalangasta. Se voi olla tämmöistä rautalankaa, jota saa noista askarteluliikkeistä. Ja mä olen ne leikannut noin 15-20 senttiä pitkäksi. Ja sille mä sidon tämän kukkasen. Ja tässä tarvitaan vähän voimia, että se tulee tiukka, että kukkanen pysyy koossa. Ja sitten kiristän sen tällä lailla pyörittämällä.
Ja tähän jää tällaiset, että tämän voi sitten virpomavitsaan yhdistää. Mulla onkin tässä tämä virpomavitsa tyhjä, niin mä yhdistän sen tähän vitsaan, tämän kukkasen. Ja tässä kun on tämä lanka valmiina, niin se on hyvä. Tällä kiristetään tähän. Ja mä laitan yleensä 2-3 kukkasta yhtä vitsaa kohti. Sitten kun nämä virpomavitsat on tehty, niin ne tuodaan palmusunnuntain lauantaina kirkkoon ja kirkossa siunataan. Ja näillä siunatuilla vitsoilla voi sitten palmusunnuntaina virpoa. Ja tämä henkilö, joka virvottaa, niin hän laittaa yleensä tämän virpomavitsan ikonin taakse ja se saa olla siellä ihan helluntaihin asti. Virpomisen yhteydessä on tapana lukea lorun. Näitä loruja on monenlaisia. Yksi menee näin. Virvon varvon vitsasella, koitan kevät pajusella, onnea oksalla tällä, terveyttä toivottelen, siunausta siivittelen. Toinen loru menee näin. Virvon varvon vitsallani, tuoreks terveks rikkaaks rakkaaks, Jeesuksen Kristuksen Jerusalemiin ratsastamisen muistoksi. Virvon sinua, vitsa virvoittaa, kivut kirvoittaa, Jumala sinua siunatkoon. Virvoi, varvoi, tuoreheksi, terveheksi, siulvitsa, miul jäitsä, äijän päivän tultua. Ja jäitsä on kananmuna ja äijäpäivä on päässä.